No niin, hän oli siellä. Joo, ja sitten se pitää sitä muuta. Mikä veti monioa? Se on kaupan sieltä vai? Mutta eli Keijo Suokas kokoomuksesta, vaalitoimikunnan puheenjohtaja. Nyt on 11 vaalit menossa teillä. Miltä tuntuu olla mukana näin pitkään vaalityössä? Mielenkiintoista. On ollut mukava nähdä, miten paikkakunnalla tulee pieniä muutoksia. Tietenkin tämä kohderyhmä, joiden luona minä käyn, niin kaiken aikaa vanhenee siinä, missä vaalitoimikunnan puheenjohtajakin. Ja on ollut varsin mielenkiintoista nähdä, minkälainen on tämä ihmisen elon koko kaari. Nämä on hyvinkin huonokuntoisia ihmisiä, joilla pää toimii oikein, mutta tarvii apua numeron piirtämiseen. Ja siellähän on oltava hyvin pikkutarkkana siitä, että ei puoleen eikä toiseen vaikuteta, vaan se asiakkaan täytyy saada itse vaikuttaa. Siellä on tullut vuosien mittaan jossain tapauksessa silleen, että kun äänestäjä on terveyskeskuksen vuodeosastolla ja puoliso koittaa saada valveille, että hei, että nyt pitäisi äänestää. Sanoo meille, että ei, kyllä minä tiedän, ketä hän haluaa äänestää. Eihän siihen tietenkään voitu suostua, vaan me sanon, että ehdoton vaatimus, että äänestäjä on edes valveilla ja pystyy itse ilmoittamaan, ketä haluaa äänestää. Kaiken kaikkiaan ihan. Ja mielelläni läksin siihen taas mukaan, kun näitä ei kuitenkaan joka vuosi ole. Onko mikä muuttunut erityisesti? No ei, tämä on nyt tällä kertaa tietysti melkoinen muutos, kun äänestetäänkin Savonlinnan valtuustoon ihmisiä. Ja kuinka se vaikuttanee sitten vaaliinnokkuuteen täällä, kun Etelä-Savossa on perinteisesti aika alhainen tuo äänestysprosentti. Meneekö se vielä alemmaksi vai saataisiko semmoista henkeä vireille, että nyt pitää saada täältäkin ehdokkaita mukaan? Toivottavasti saa semmoinen henki. No, pitkällä kokemuksella, olisiko mahdollista innostaa ihmisiä uudessa tilanteessa vaikuttaa? No, eiköhän nämä kaikki tämmöiset tilaisuutkin ole tarkoitettu siihen just, että saataisiin. Ei se mitään demokratiaa ole, jos puolet ihmistä vaan äänestää. Meidän vuokilla teidän.